Ja nyt, tee helpos. Vapauta polvi. Vapauta reikas. Se olisi pidempi näin. Huomaatteko te eroon? Huomattavasti enemmän kuin kropassa voi. Näin ollen se automaattisesti menee pikkasen näin ja me menetetään se jalka, millä me ponnistetaan. Se vapautetaan polvi vähänkin. Jos me vapautetaan polvi hyvin vähän, me pystytään liikkumaan nopeasti tai pidemmän. Ja nyt vapautetaan polvi. Huomattavasti on paljon helppoa. Se, mitä tämä kertoo, niin meidän kropassa on hirmu paljon räjähtävää voimaa. Koska tämän käden voima niin ei merkitse mitään. Se on se, mikä massa on takana, kun me liikutaan. Se on se tekniikka. Jos me yritetään laukasta, okei, me ollaan viritetty se, niin täytyy käyttää tämä viritys-hyötys. Ja mitä tapahtuu, kun polvi vapautuu, niin paine sinne kuin täkiä. Katsotte. Hirveä paine tulee. Pikajuoksi asia. Mä oon jo mennyt. Eli jos ajatellaan, että mun pitäisi ottaa tämä jalka eteen, niin mä otan varasta. Mä en odota, että mä oon telineessä. Ja nyt mä sanotusti odotan, että se paine kasvaa vaan heti, kun polvi vapautuu, niin jotakin tekniikkaa lähtee. Domino-efekti. Jätetään polvi pois ja niitä erittää. Täällä on seuraava. Tässä on seuraava harppa. Eli heti kun me lähdetään, niin kolmi on sisään. Tarpeeksi hyvä viritys. Ja välittömästi kaikki käyntiin osa. Aloitan tämän kolmen, niin sieltä lähtee se voi. Kattokaa, se on suora takaisin. Se ei jäänyt kuulua. Paine tuolta samalla tavalla ja sitten tämä tuolta. Jos mä teen lyhkäisemmän, niin kannataan ihan vähän. Jos he... Niin tuolla ihan. Jalka joustaa. Ja siellä on tuolta. Jos. Jos mä annetaan ensin vastaan. Se ei pysy kasassa. Aikanaan harjoittelin. Mä sanoin, että mun sutokäsi nukkuu. Juuri toinen. Mä oon vaan toisen puolella. Ja nyt. Mä suljen. Mä yritän pitää sen, eli vastavoima. Ja taas. Takamista me näkyy sitten hyvin. Täkiä painetaan sisään. Tämä on vähän kova, mutta ei. Käsi nukkuu, suto nukkuu. Mä oon sulkeut. Ja nyt mä pidän vastaan. Se mitä tahansa me tehdään, niin harjoitellaan tätä, niin meidän asento imeytyy lattia aina paremmin kuin se, että aina vasta. Myöhemmin ei tarvitse liitolla sulki. Ja on hyvä. Kokeilu. Asento sulki, suto nukkuu. Ja sitten yritetään pitää se tunne polvia näin kiinni.
Tunne on se, että mä saan jalan irti, niin se on tosi kevyt. Jos mä lähden lantion suorassa edelleen, vaikka mä kuinka yrittäisin pistää painoa tonne, niin ongelma on siinä, että nyt kun mä yritän lähteä, niin mä en pysty tuntemaan. Mä ponnistaisin voimakkaasti takajalalla, koska täällä on vastus. Mä lukin sen. Ja nyt mä työnnän, eli vapautan takajalalla. Mä työnnän sen. Mä lonkani on sisäksi. Sitten ei ole ponnistus voimaa, koska nyt vapautin pois. Nyt se on taipunut, saanut normaalin kama-asetto. Mä oon päässyt tänne kriittiseen kuntaan. Nyt lukin itseäni. Jos mä tuun suoraan ja yritän saada kriittisen kuulon, mitä tapahtuu luonnostaan, mä tuun latsan eteen. Mä joudun ojastaan. Jos mä menen kriittisessä kulmassa, lantio lukittu. Polvi vapautuu. Tiedän, että se nyt pystyy. Mutta se, jos katsotaan, niin realistista. Yrittäkää kaikki olla sellaista paikkaa, että näin. Jos mä lähden suoraan, mun pitäisi virittää tonne nopeasti. Vapautan polven negatiivisen liikkeen. Ja sit jos ajatellaan vaikka kilpakarateen, niin mulla on iso maa. Mitä mä tarvitsen? Mä haluan kriittisen kuulun, jotta mä pystyn käyttämään tätä rahaa. Edelleen se kuminalle tulee. Se, että jos mä lähdinkin näin, niin mä oon piilottanut. Lyönti tulee ehkä vähän pimeämmästi. Ja nyt jos katsotaan kataa, niin se on määrämättä. Kata jalka toista! Valmiin seuraavaan. Ja sitten jos ajatellaan, että maali ei olekaan tossa, mä ajattelen, että se on tossa. Eli Jarmo on näistä sitten keksivä sitä vähän pois. Eli tämä kriittinen kulma, niin mä pystyn tarkistamaan kohdastamaan tätä. Tos. Sitten tuossa. Päästä tänne. Nyt jos te katsotte oikeassa vaihteessa, mä oon valmis. Nyt mä tuon samalla tavalla. Istun pallon alla. Ilmanen puolesta välistä. Tarkoitan, kun mä ponnistan. Saman tien. Mä käännän. Saman tien. Mä oon jo lukin. Tuolta. Ja nyt kun mä ponnistan. Saman tien mä laukan. Tarkoitan, kun mä ponnistan. Mä oon saanut voiman tänne. Etumainen jalka tuo sen polkan päin tuolla. Saman tien.
ei ole vaan. Vaan mä saan kriittisen kulman tuolta. Jos me pystytään pysähtyä hyvin seuraavaan poikkeuksiin, meidän pitää pystyä pysähtymään tähän asiaan, takaisin. Astutaan. Eli aika ajatella tuolta päätä, vaan ajatella, että tämä ei aika ponnistaa. Eli aluksi me keskitytään siihen, miten se polvi vapautuu, kuinka nopeasti se tulee tuntua. Ja neuvo, te ette oitsukin ajatelkaa maiken, koska musta tuntuu jotenkin, että helpompi vapauttaa ja nopea. Eli lähtötelineestä vapautus, ajatellaan oitsukia, voidaan pikkasen liioitella jalan liikettä. Nyt jos ehkä tulisi suoraan, niin siihen tulisi hetken aikaa negatiivinen liike. Jos tulee enempi kylki edelleen, niin siinä ei tapahdu mitään. Nyt kroppa on kahdella noin. Näette sitä eroa, kun on näin. Nyt jos me katsotaan, niin ei se olkapää siellä hirveän. Niin kuin mä sanoin, suorassa, tuun kataan suorassa ja nyt vapauta polven. Jos mä haluan tulla takaisin. Polvi vapautuu. Haluan potkaista. Samassa olen vahvaa. Me tehdään tuolta haarojen välistä se täkimmäisen olkapää. Ja nyt, jos katsotaan mitä, jos Eetu vapauttaa polvi tuolta, ja tekee sen saman, mitä harjoitettiin tuossa lopuksi. Niin mitä tekee kuminaa, kun se vapauttaa? Se virittää asennon. Tuolta vahvaa. Nyt teidän täytyy vapauttaa. Juuso tuossa. Vapautetaan polvi. Tuolta. Kuminaahan virittää meille ropan kaarille mahdollisimman hyvin. Ja käytetään jalan. Hei. Yksi ja kaksi vaan suoraan. Polvi vapautuu sama kuin siporatsissa. Ja sama tien käyttäjä. Kuminaa haluttaa meitä virittämään, sitten täytyy vapautua. Polvi vapautuu, eli ollaan kotipetä siporatsissa. Melkein niin kuin mä olisin jo sikoratsissa. Eli ponnistus on melkein niin kuin näin päin. Niin kuin kuulottu näin päin. Tuolla. Kääntöjä saman tien, niin lähtee jalka virittää puu. Nyt jos te katsotte, jos mä tekisin yksi, lähtisin potkaseen, eli saman tien tulisi ylös. Tässä ei tapahdu sitä liikettä, vaan se lähtee suoraan. Tukiaika kääntyy ja saman tien, kun jalka on maassa, niin potkaseen peliin. Muuten yksi, ja nyt lähtis vasta. Nyt kun me käännetään, niin saman tien.
kaikki tämä ainoastaan, että me pystytään vapauttamaan tuolla, rentouttamaan sen, niin me päästään. Hei, nyt se oli pitkä siitä. Hyvin huomaamatta kuin tunne. Kos. Kaivan itseni kiristämällä, niin tuo kulman eteen. Täältä ei tule. Nyt se jalka on taipunut. Nyt siellä on seuraava pointti. Nyt tämä jalka on taastunut. Jos mä viritän tätä kaarella, vaan mä lähden tästä. Se jalka. Nyt jos mä vien kantapään maahan. Nyt siellä. Seuraava. Se on tärkeää, jos me tehdään kombinaatio. Ollaan näin. Seuraava. Tää lähtee. Kohdistus. Ja minne mä vapautan. Olkoon tuu. Taipunut näin kaarella. Eikö? Mä haluun sikoreksi. Minne? Tonne suuntaan polven vapautan. Ja nyt mä lähden potkaisemaan, niin nyt, jos katsotaan, niin nyt mä oon. Kestää. Nyt mä oon tekemässä kuulottaa. Eli mä ponnistan näin päin. Eli mitä mä yritän sanoa? Sama asia. Vapauta polvi. Tuolla. Nyt se ponnistaa tuonne. Eli mä ponnistan sitä toistaan. Nos. Nyt mennään tähän tekemään. Mä teen vastaiskun. Alan takaisin. Mä näen mun kättäni. Katsotaan 118. Mä yritän aukasta. Siinä kaikki pistää kertoa. Nää on kilpakaratisaassa. Vastustaja rintavastassa. Ja nyt me viedään. Me katsotaan sinne. Ei minnekään. Me katsotaan, me nähdään molemmat kädet. Eikö? Silloin meillä on oikeanlainen saassa. Semmosta saassa, niin me tarvitaan takaisin. Silloin me ollaan huomioitu. Kokos 118. Pidetään semmoinen tauko, että me nähdään se 180 astetta, kun me palautetaan etukäteen. Ja sitten takaisin. Tauko. Silloin kun mä oon valmis, mulla on sanssi, että mä pystyn jatkamaan kombinaatiota eteenpäin. Torjunut, niin mä halusin torjua tämänkin käden. Eli mä oon hyvässä vasemmassa, jos mä voisin lyödä. Mutta se tunne, että mä lähden tekemään vasemmasta vaihteesta sitä tekniikkaa. Ja vapautan sen lyönti. Totta kai käytännössä, jos mä oon mennyt pois, niin toinen lyönti on tulossa enemmän kuin toinen. Mä halusin ajatella, että mä torjun ton lyönti. Mutta se ei onnistu, jos mä menen. Mä mun pitää olla vasemmassa vaihteessa tuolla. Silloin kun mä torjun tän, niin saman tien kun tää osuu, saman tien mulla on vastaisku. Torjunta, viritys vasempaan vaihteeseen. Täsmälleen samalla tavalla torjunta ja vaihteen vaihteeseen. Vaan puolella tuossa totta vetää suuntaan.
älyttömän hyvä ajatusharjoitus sen takia, koska meidän ei tarvitse pelätä toinen hyvä osuus. Jos me ollaan myöhässä, niin se ei haittaa, koska vastustaja turvaetäisyyden päässä. Näyttävästi joka ikiseen pitää reaktia, koska me ollaan turvassa. Silloin, kun me ollaan oikea ottelu etäisyyden, niin me ei uskalleta mennä, koska me herätään kyllä ilman. Jos te asennoidutte oikein, niin tämä on älyttömän hyvä tapa harjoittaa ottelemista. Vapauta vapaa, joka tekee tulisi sama. Puhutaan edelleen samasta asiasta, yritän vaan monella eri tavalla. Miten me vapautetaan? Tuolla ja yksi. Gasshuku, kuinka helppo etuisi tosiaan. Sitten muutamat, niin te vapautatte polven ja matka on mennyt. Se ei ole sopusoinnut se matka, mitä kuljette. Jos te, mitä enemmän te vapautatte polvea, sen kauemmat. Jos vastustaja on, no teen ihan pieni liikkeen, seitsi, ihan pieni liikkeen, seitsi. Nyt mä vapautan enemmän, koska matka on pidempi. Mä en tee kuin ikinä ollut, mä teen täytyy. Nyt. Jos te katsotte jalka on taipunut, niin mä teen, mä oon pikaisesti. Mä oon mennyt jo. Mä en odota. Mä saman tien, kun mä vapautan polvet, mä saman tien menossa. Pitäis näyttää samalta vaikka sakealta. Tehdään liian paljon rytmiä, syötä rytmiä. Siinä on väli. Siinä on rytmi, mitä Jarno kertoo. Pystyn laskemaan yksi kaksi, yhden ja kahden väliin. Jos mä tuun. Siinä ei ole välissä. Jättekää väkiä.
Kaksi asiaa. Yhteen asiaan tämä auttaa helposti. Heti kun hakkauttaa, niin se nostaa. Toisessa kädessä se tekee mun, kun mä lähden liikkeelle. Niin se nostaa mun tänne. Ei. Se mitä te teette, kun te lähdette hyökkäämään. Nyt kun mä vapautan jalan, niin pitää pistää se paino tuonne. Tuo, niin kuin mä olisin pitänyt. Nyt kun mä ponnistan sinne, niin jalka tulee mukaan. Mä haluan edelleen pitää sen tunteen tuolla. Näettekö, että jos mä vapautan imu tuolla. Ja taas toisessa kädessä, niin tää kuminauha auttaa mua heti vapauttamaan tämän olkaa. Eli mä haluan pitää kiristyksen tunteen selkäilmäksi ja vapautan. Vapauta polveen. Ja alkoi tulla automaattisesti mukaan. Mä haluan pitää tämän tunteen tuolla. Nyt kun se jalka kohdistaa suoraksi, niin tulee mukaan. Meitä siinä. Se vaan liukuu hetken aikaa taas kiinni. Jos meidän täytyy mitä tahansa tehdä, täytyy istua. Aika vaikea hyvä seuraavaan. Sen se kimura aikoinaan opettiin, että meidän pitää vaihtaa puolustus. Tehtiin jopa ne varmistuksi, että kuminauha muistuttaa meitä siitä, että se ankkuroidaan. Kuminauha auttaa, mutta se mikä meidän velvollisuus on, pitää painaa tonne, jotta saadaan sen mukaan. Tämä haastaa meidän tekemistä. Se tunne, mikä me saamme kuminauhasta, on se, että vapautus ei ole. Nyt mä teen niin kuin pitäisi liukua. Silloin kun mä lähden backin, niin mä lähden tuon jalka ja suoraan. Silloin kun mä lähden kantamaan äkkiä luonnostaa mitä tapahtuu, niin jalka taipuu ennen. Se tunne, että jalka tuli mukaan, se liimautui kiinni, saman tien me kompistetaan. Nyt Henri tekee ihan huikkuista. Se odottaa sitä, että kiinnittyy ja saman tien kompistetaan suoraan. Jotkut ei anna tämän kiinnittyä, vaan vähän liukkuu. Mitä se kumina on opettaminen? Meidän pitää istua tuolla. Saman tien, kun mä tunnen, että jalka on timpunut, jotkut menee ihan aikaisemmin. Jalka liukuu heti, kun se kiinnittyy, me pystytään ponnistamaan. Meidän täytyy tuntea se ihminen.
meidän täytyy tuntea. Saman tien, kun mä tunnen, on tuolla saman tien, kun onnistuu. Ei. Näet, että istu tuohon ja saman tien tunnistuu. Painu. Eli väli on älyttömän pieni. Vaikea päästä. Syrjittää vähän. Se on hyvä. Sä otat innosta. Ja palvelu teilleksi. Eli kun polvi vapautuu, niin tuonne tulee riittinen kulma. Ja silloin me ollaan, niin silloin etukäsi lähtee ja sitten tulee tuonne tämän. Kaikki lähtee siitä, että polvi vapautuu. Kaikki lähtee eteenpäin samalla. Siinä ei ole lähtöliikettä, minkä takia meidän pitäisi kiinni. Ainoastaan, jos me vapautetaan polvet, noin kriittinen kulma, saman tien me ponnistetaan massalle matkalla. Sen takia me pitää vapauttaa. Pitää pysähtyä hetkeksi sitten vapauttaa, jos ollaan liian kauan, niin kuollaan. Meillä on vauhti propassa, me saadaan juuri saman tien. Että saa. Saadaan vapauttaa. Mukaan toinen kasvo, kenellä on sukuja. Kääntyy ja nyt tulee se samanlainen tunne kuin puulattu, että ei me ponnisteta sikoja. Kääntyy pois.
Samalle kerro. Mä jäisin kiinni. Et vei jatkaa. Lähtee suoraan. Jos ei onnistu, niin sitten paikka. Mutta idea on sitä, että vapautetaan polvi. Tuntuu aika huono. Thank you.